vahvan voiman sisälläin. Uuden haasteen toteutan ja teen sen pystypäin. Takavuorten huippujen etsin aina vaan. Ja Pokemonin jokaisen mä opin tuntemaan. Pokemon omat pelisään. Meillä se voitetaan. Pokemon vaat mun ystäväin. Olet aina vierelläin. Pokemon omat pelisään. Niin rohkeuttaa kansaa. Toinen toistaan opettaa. Pokemon omat pelisään. Omat pelisään. Pokemon. Ota vähän piski. Mitäs tuolla on? Otas mun pyssy. Pitäisikö mun ampua tällä? Kappas näillä. Auts. Nalle, kuulemma Nalle, et sä oot mun ystävä. Silli, ei saa räksyttää. Nyt mä sut ammun koira. Ai Serenalle. Kuhan tarina. Piskin synty. Hei, minun nimeni on Yrjö, mutta kaikki sanovat minua äijäksi, joten sano sinäkin. Minulla on tätä nykyään uusia piskejä, koska vanhani kuoli. Tässä on ahven. Hän on Sillin pentu. Puff. Mikäs tuo oli? Tuossa on Mönttilän kylä. Siellä minä asun. Tuossa on minun talo. Mitäs me täällä Yrjön talossa tehdään? Ja mitäs toi kakara tos juoksee? Taas tuli uusia piskejä. Missä täällä oikein on vessa? Kertokaa äkkiä ihmiset, missä täällä oikein on vessa? No unohtakaa, ei tarvi enää. Tuli jo. Älä poika, no piskit on ainakin söpöjä. Mitä toi yks piski on valmiina? Mut toi raidallinen on mun suosikki. Jee! Nyt mä ratsastan sul koira. Mä en vaan tiedä mikä sun nimesi on. Hei varo, että viskasta albinopentuu, sit tulee mun piski. Tän pennun nimeksi tulee Kua, koska sen isän nimi on Ahven. Äitipiskin nimi on kylläkin Hauki. Anna se sille takaisin. Se huolestuu liikaa, jos pidät sitä. No pidä hyvänä sitten. Kyllä siitä mun koira tulee. Mistä on muuten olisi kahvia? Haluaisin vaan tietää. Kerropas nyt, älä poju. Mun pitäis päästä juomaan kahvia. Jästäis kyllä se jo yhtäkään vessaa. Mihin täällä on sit kahviloitakaan? Pitää mennä kahvilaan asti, jos haluaa mennä vessaan. Ja lähtee, jos haluaa juoda kahvia. Mutta...
Mutta kyllä tämä hauki on mahtava koira. Sillä on tällainen iso pää ja pitkät korvat. Tiedätkö sinä paljon jäniksistä? Mutta nämä eivät ole jäniksiä, vaan koiria. Kyllä minä jäniksistäkin tiedän paljon. Minulla on tällaiset hienot jäniksen nahkasaappaatkin. Hahaha, ne ovat kuitenkin minkkisaappaat. Ai, mistä sinä sen tiesit? Minä myin sinne eilen vielä 2 eurolla. Ei, ne maksoivat vaan 1,99, ei 2 euroa. Mä vielä katson vähän tätä kuhaa. Onpas se pieni ja söpö. Oi, nyt se kääntyy. Nyt se kuolee itseensä. No niin, kuha, nyt mä heitän sut. Näin syntyi kuha. Tästä päivästä lähtien hänen suuri seikkailunsa alkaa. Ehkä.